Tähän sä taas teet. Mä tuun kattoo mua saumoja. Kaikille niitä turvallisuuskortteja jaetaan. Nyt olisi tarkoitus sitten katsoa, että minkälaisia muutoksia alustaan ja jousitukseen on tehty, että sitä on saatu korotettua ja saattaa siinä olla jotakin vähän muunkilaista hommaa. On makia. Iskarit pitäisi sitten kanssa jatkaa tai vaihtaa pitempiin, että se saisi tuollaisen ulos joustaa. Se on vähän hurjan näköinen tämä jousen korotus näin. Sitten tuosta pitäisi tehdä jäykiste tuonne pohjaan ja tästä tuonne toiselle puolelle, ettei nämä pääse nitkumaan. Ja iskarit on... Mitähän tuo? 20 senttiä liian lyhyet. Rupesin tutkimaan näitä vakiotaka-iskareita ja näissähän ei ole joustovaraa näköjään oikeastaan ollenkaan. Niin löytyi sitten tämmönen, en tiedä minkä iskari tämä on, mutta tämä on huomattavasti pitempi. Ja tuonne voidaan vaihtaa holokki, niin saadaan se kiinni. Ja tästä temari yläpää sopii tähän. Se on huomattavasti pitempi liikevara. Tässähän ei ole. Se olisi siellä paikallaan yläpäästä, mutta se saisi olla vielä tuon verran pitempi. Mikähän tuo? Hicklick-atted. Ei, mikä tämä on? Mitä tämä nyt tekee? Tuleeko tää kontsaa vai ei? Ei tuu. Katoppa, täällä oli joku EASY-asetus päällä, niin sitä ei ollut olemassakaan. Piti laittaa, että Pro. Jaa, tässä piti laittaa vielä tämmönen ultravide päälle, niin alkoi tapahtua. Siellä se nyt olisi paikallaan. Pultit vielä. Pitää varmaan viedä isompi viinapullo sitten sinne katsastusasemalle, kun käytetään katsastaa. Oho. Siellä on vielä sentti. Pohjallantikume. Aika hyvä. Nytpä olisi siellä hattu päälle ja se olisi valmis tämä takaosasto. Tuolla onkin jo. Akulle pitäisi tehdä kiinnike vielä tuohon, kun se on ollut normaalisti tässä pilikkiluukussa, niin pitää tehdä tähänkin luukku. Jarruputket seuraavaksi. Se on tuossa. Siellä on jousto tuolla, mutta kun tätä on laskettu niin paljon tätä kelekkaa, että se ei enää yllä, niin tuo kiinnike pitäisi laittaa huomattavasti alaspäin. Sitten se voisi olla hyvä. Katoppa mikä löytyy, tämmönen ohtapanta. Tähän saa tuon kameran kiinni. Tää on ihan tyhmää tässä mediamodissa, jos on tää mikki. Että tää pitää laittaa muttereiksi koko vekoti, että saa vaihdettua akuun. Ei hyvänä aika. Nyt ois parempi tulla parempaa kontsaa.
Laitoin sisälokasuojan paikalle ja sitä piti vähän modata 1000 ruuilla kiinni. Ja sitten uusi jarruputki toiselle puolelle. Sitten tuo kaare lista paikalle, mutta se ei nyt passaa tietenkään ilman leikkaamista, niin pitää jostakin tuosta vetää sitä poikki, että saa renkaan paikalle. Oho, taas on peuhattu. Tuon verran muovia otettu pois. Ja perä olisi valmis nyt, mutta keulan korkeus oli mun mielestä liian vähän, että se näytti typerältä perähän verrattuna. Niin mä otin nyt etutolpat pois. Näitä on jatkettu jo tuosta, mutta enempää ei voi olla ulosjoustua, kun se tetarinkulmajan myöten, niin siinä on ulosjoustoa kuitenkin niin paljon, että mä ajattelin, että jos mä hitsaan tuohon korokepalasen tuohon jousikuppiin, mä saan vähän lisää pänninkiä tähän jouseen. Semmonen testi. Tää yläpää on niinku laakeroitu tämmönen ja sitten tähän tulee se kiinnityslautanen. Niin. Ja jousi tulee tuota vasten. Mä ajattelin, että mä teen tuosta pellistä uudet nämä rinkulat. Ja sitten tuosta korokeputki sille, niin saa jouseen lisää pänniä. Fitti. Tuon verran ajattelin, että lisää pänniä. Tuossa on alkuperäinen jousen paikka. Ja tuo putki on tuossa, että se jousi kohistuu siihen. Siitä tuli semmonen. Se on aika paljon nyt lisää pänninkiä. Se on luultavasti sopivasti. Tässä on niinku tuo yläpää. Se tulee noin. Sitten tuo laakeri tulee tuonne. Noin. Ja tämä tulee tuohon. Ja tämä nakataan tuonne. Sitten leikkasin tuosta pohjalyöntikumeesta pätkän pois, että saa enempi sisäänjoustua. Niin tuo tuonne ja sitten tämä ja hattupää. Jos ei tule enempää videota, niin mä oon kuollut tähän viritykseen. Tää pitäis... Siellä on lukkopihit ja Piltiman jousipuristimet ja sitten tämmönen viritys. Eipä siinä mitään, laitetaan se siihen. Voi hyvänen aika, eihän se on vielä lähelläkään tuolla. Ai. Tuolta on vähän kierteet mennyt jo. Ei tohi enempää. Hyi olkoon näitten kanssa. Tämäkö räppää, niin se menee seinästä läpi. Tää koittaa pysyä kaukana. Tuonne. Oispa semmonen oikea puristi.
Ei tätä onneksi tarvitko kerraa saa. Menisköhän se nyt? Laita äkkiä mutteri kiinni, jos se menee. Perhana. Mitä se tökkää? Se ei mene pohjaan. Tässä oli 2 näitä prikkoja. Tässä toisessa on isompi reikä. Tää menee syvemmälle tänne. Mutta tätä isompaa prikkaa ei voi laittaa tänne. Sitten se ottaa tuohon. Se jää tuohon putkeen kiinni. Tää pitää hiua vähän se. Niin se on. Nyt se menee sinne. Apua. Sitten näin päin. No, meepä nyt sinne. Tottele. Noin. Sitten tulee tuo. Ja sitten tuo. Ja sitten tämä. Katooppa, joo. Semmosta touhua. Siihen mutteri äkkiä päälle. Eikö siihen tulee vielä rikka? Voi ryökäle. Tuo pitäisi saada vielä tuohon. Ei ois paljosta kiinni. Kato, lähti. Viimeisen päälle. Tästähän olla kypärä. Oi. Aika hyvä. Tuo kumi ei passaa tuohon aivan, kun siinä on, mä en nyt tehnyt tosta pyöriä, mutta se on siellä. On nämä hurjan näköisiä virityksiä. Vii kauhia. Oho, katoppa kehitys kehittyy. Laitto lukkopihit tuonne väliin ja sitten pönnäs jousella jäähän, niin nythän me saadaan sitten helposti se takaisin paikalleen se uusi nokka. Kai se menee. Nyt se menee. Sitten tuossa ai meni liikaa. Tän lautasen pitäisi olla tuon reunan tasalla. Voi.
Tuo tulee sitten tuonne. Tää laittaa nää tolpat läjähän ja paikalle ja sitten on kyllä kaatopaikaa siivous. Ei tästä tuu muuten mitään. Otappaa. Noi. Tuo. Sitten tulee tämä viritys. Tuohon. Noi. Ja sitten tuo tuonne. Kato, tämä menee helposti. Sitten tuo tuonne ja mutteripää. Se on noin vähän kyllä kai se siellä pysyy. Kato, Pikku-G on hukannut tuosta se alkuperäisen mutterin. Tänne on laitettu tämmönen kilomutteri. Ui kauhi. Tämähän on sen vanha musiikkivideoauto. Ei tää varmaan sen oo vanha oo, mutta siinä musiikkivideossa. Noin. Sitten tuo tuonne. Huomenna vai tänään? Huomenna vai tänään? Nahka vasaralle. Joo, ja se yksi mutteri meni hukkaan. Se oli tässä, mutta nyt sitä ei ole missään. No. Hei helekkari, pitäis tuo rattiakseli tehdä tuonne.
Mutta siellä on pikkusen ahasta. Se pitäisi tukia tuonne runkoon ja sitten laittaa yksi nivel lisää. Mulla on 2 akselia. Tää ylempi on se vakio, niin mä leikkasin sen tuosta poikki. Ja sitten tässä alhaalla on likasi 39 Pemari nivel lisänä. Niin hitsasin siihen tuon vakiopoorihologin ja sitten tämä akselin tuon kiinni. Oho! Ei sinne näe mitään, pitää olla valo. Siellä se ois. Tuohon hitsaan tuommoiseen, en tiedä mitä nämä on, mutta löytyi tuolta hyllystä. Niin siinä on tuommoinen metallipohja ja mä hitsaan sen tuohon runkoon ja sitten siihen pultataan tämmönen hattu päälle. Ai että. Videossa sitten katsotaan vähän, että minkälainen snorkkelisysteemi ja mitä siihen on pitänyt muuttaa ja valoasennuksia ainakin ja olikohan siinä sitten vielä jotakin muuta. Muistahan tilata kanava ja paina tykkää.